lähdöaika. Mies näyttää olevan ihan kovassa iskussa. Ainakin vielä nyt lähes, mutta niin, varmaan enää kilometriä jälkeen. Niin. No niin. Ja tällä porukalla lähdetään. Tällä porukalla lähdetään. Hyvin menee. Toistaiseksi. Toistaiseksi. Joo. Aika harras hetki lähtee. Jaha. Se on jääosuus jo menty. Kohtila taas takaisin evakuoimaan. Se on hyvä siinä. Munkkeisiin. Nyt on 6 puolikas suurin piirtein. Tultu. No niin, sehän on melkein 10%. Ei tää, niin. Hätää. Ei tässä ole mitään hätää. Miehet on väsyneitä jo. Oh. Niin kuin Onko pitää. se? Sitten jatkuu. Sitten jatkuu, joo. Matka jatkuu. Tää on aika tasasta pitkän matkaa nyt. Joo. Arlandassa oli ollut pelkkiä. Oliko? Joo. Ne on aika pahoja semmoset kyllä, että... Kyllä Timolla aika hyvin luistaa noin. Mä muistan. Jonka piti lähteä. Niin. On ollut suunnitelmissa, että olisi vähän ehkä huonompaa. Niin se ei tykkäisi yhtään, kun se säälii niitä huonoikin sukkia niin paljon. Niin. Ei tää kauheasti voi sääliä. Sehän meni hyvin. Vielä jaksaa. Joo, hyvin. Tää varmaan menee sinne asti tää kuule tää. Joo. Tää on hyvä alku kuule. Ja vielä ulkoveen, se kaiken. Hyvin menee. Latua ja havuja. Latuja ja havuja. Tästä tulee kaikkien aikojen YouTube-hitti. Suomen sissit tulee. Kaikkien aikojen YouTube-hitti. 100 miljoonaa katsojaa saadaan. Tarkoituksella niinku mahdollisimman rumannäköiset PowerPoint-sivut, missä on mahdollisimman vähän mitään oikeita asioita. Kyllä, niin.
erittäin lyhyt sanaisen esitelmän pitää. Joo, kyllä ne osaa välillä. Ne on kyllä ne on sellainen hyvä tilanne. Tai on... Karttaa eka kerran esillä. Siellä on 2 suurta suunista ja jermua. Matkakeitaalle on tästä ehkä 500 metriä. Niin onko? Sitä luokkaa. Tonne tietä pitkin. Ei on käydä syömässä siellä. Ai jaa, siellä on sitten vettä tiedossa. Mutta sehän sanoi, että sitä menee vasemman kautta hyvin. Kausula lähestyy. Joo. Joo. Se on kohta puolen välikuun. Joo. Se on melkein. Puolen pakasta heille. Niin. Miehet on suojellut pakasta. Hiihtomaja. Ei tässä pitkä matka sinne Anholalle ole. Muistan. Viikolla. Hetken verran. Joo. Näin on. Ja meitä työssä. Yläreitti. Se on mäki. Jos menee alas, niin sitten noussaa ylös kuitenkin. Jos tuntuu, että me ollaan molempia menty. Ollaan me menty molempiin. No. Niillä alkaa olla kosinta-aika. Luonnon ihmeitä nähty. Joo. Ukkometso. Eikä Joo. se ollut se Pate Mustajärven pupika. Selvittiin vahingoittumatta. Näin on, näin on. Siellä oli kaivosuus. Joo, mä ajattelin ottaa täältä video. Täällä alkaa tulla jonkun verran nousua jo. Pientä. Pientä joo. Kevyesti menee. Joo. On siiva mennyt jo, Oh, mutta se lähtikin aikaisemmin. kun mietaakin meni. Se lähti jo 7. Niin. On vähän takakireet vissiin. Pelkkää ylämäkeä. Joo, ja ei vissi ihan kauhean hyvin pidä. Miten menee? Hyvin. Mietaa Jussi meni jo 3 tuntia sitten. Just ohitin Kleebon. Halkojakin se teki 3 mottia tossa. Se jäi, kun nauli kalliolle pistetty. Jäikö? Jes, tämä Oh, on totuus. Pitkä on potku ja liuku. Pitkä on matka, ei kotia näe. Ei ole. Ei ole luista. Tää on koko paikka. Kyllä tuo luistelu on mennyt tosi helposti tähän mennessä. Anhoan maja. Mutta kyllä se alkaa pikkasen tuntua noissa ylämäissä. Hyvä on veto. Se on vähän niin kuin Väinämöisen hattu. Ollaanko Se alkaa olla. 4 ja 5 takana jo. 30.
30 eessä. Ja kärki menee tässä. Ei mennyt kun minä vähän eilen. Pientä nousua. Hyvin tulee. Joo, hyvä, hyvä. Hyvin iski. Hyvin meni. On siinä menemistä. Joko on maali. Kyllä se alkaa olla maali lähellä. Siltä jo tuntuu. Maalikamera kuvaa jo. Niin. Joo. Ojenna nyt sitä nilkkaa, hyvä mies. Voi. Minkä reitin sä vedät, kun sulla tulee 160? No siis sinne tuli 80 sinne Pajulaan. Sinne se menee. Tää vetää vähän aina kovempaa, että pääsee kuvaamaan. Tää aina vetää vähän kovempaa, että pääsee kuvaamaan. Joo. Mietaa meni jo. Se meni jo viime talvena tästä. Mitä? Mietaa meni jo viime talvena. Mitä mieltä on jäänyt, se on hyvä. Mä tein vielä 4 mottia halkojakin. Niin, siinä matkan varrella. Siltikin mieltä on jäänyt. Näin on. Pääsi otetus. Aha, joo, vielä on toivoa. Jutellaan ensin. Niin, Ei oo mitään hätää. niin, näin on. Kartan luku meneillään. Hiekkasen näköistä on.
Kyllä se varmaan on. No, se on. Tää on aika hidasta tää meno. Ei kuvitella, että kolmosella historian kiusautesta yhtään siellä eestaakasin silloin, että vaan kerran menee kännellä taaka. Niin. Se on nykyään helpompaa hiihtää, niin voidaan tulla meidän aikana, että sitä Niin se on. Sitten sitä rantaa. Joo. Joo, niin on. Sitten vaan Joo. sinne Vaan päin. tasurilla suoraan tonne. Joo. On muuten aika paljon tullut. Niin tuleehan niitä, mutta kyllä ne lähtee tässä kuluu. Ainakin näistä kuluu. Ja nyt piti, Kaisalt meinaa. ja nyt kun ei saanut mennä liikaa tonne oikealle. Niin on. Hyvä on luisto nyt. Menee tasasuun. Niin on. APCltä lähdetään. Mitä sanoo suuri johtaja? Mut kato tossa ja tässä kartassa ei enää näy tuota peltoa. Se on varmaan Joo, joku vanha vanha, pelto. niin. Niin se on kato pusikoitunut pelto. Sillan yli ollaan Mutta me kuitenkin ollaan tuossa risteyksessä, että kyllä meidän tolle tielle varmaan Varmaan kannattaisi kannattaa lähteä. luku menossa. Joo. Ja se reitti menisi niinku. Niin me ollaan kohta tuossa niemessä. Niin. Joo. Perillä ollaan. Joo, kiitos vaan. Mukavammin porukassa. Menee se aina. Yksin on ikävä hiihtää, mä tiedän, mä oon joskus hiihtänyt. Kelpaa vaikka huonompikin seuraava. Joo.